Moikka! TH-äänteet englanninkielessä. Ootko aina miettinyt, että mitä ne on ja miten ne muodostetaan suussa? Esimerkiksi the ja thank. Niissä on erilainen TH-ääni. The, thank. Kuuletko eron? Jos et kuule, niin mä kerron. TH-ääne the-sanassa on soinnillinen. Eli se tarkoittaa sitä, että estetään ilmavirran tulemista tuolta keuhkoista äänihuulten kautta ja suusta siten, että laitetaan kieli hampaiden väliin ja estetään sitä ilmaa tulemasta. Niin tänne kurkkuun muodostuu sointu. Tämmöinen tärinä, värinä. The, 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 the. Ja sitten this, that, than. Niissä kaikissa on TH-ääne, joka on soinnillinen. The. Ei ole the, vaan saadaan muodostua pienellä voimalla kieli hampaiden väliin. The. Saadaan sointu. Sitten soinniton TH-ääne on se, että ilma pääsee tulemaan, mutta kieli on siellä hampaiden välissä. Thank, thank. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ja tätä TH-äänettä, sitä varmasti puhekielessä, se tulee monella eri tavalla. Se ei välttämättä tule just niin kuin miten oppikirjassa sanotaan. Eli ei hätää sen ääntämiseen. Eli niin monta erilaista äänettä varmasti on kuin puhujaa, mutta tämä kielioppi, tämä perustekniikkani on tämä. Eli soinnillinen ja soinniton. The, this, that, than. Ja esimerkiksi thank ei ole vaan thank, thank you, thank you, thank you. Tulee se ilma sieltä. Okei. Ja nämä on ne merkit, mistä sä tunnistat. Tämä on soinnillinen ja tämä on soinniton. Eli tämmöinen kun merkki on sanakirjassa, niin silloin se on the. Ja sitten kun on tämä merkki, niin se ilma pääsee tulemaan tuolta. Mutta hei, harjoitus tekee mestariksi. Ei muuta kuin harjoittelemaan. Moi moi!